Ja moikka vaan tässä kaikille, se on D&D-justus taas täällä. D&D-justus, okei. Kiva. En tiennytkään, että mulla on tämmönen identiteetti, mutta onhan se jännä välillä löytää tämmösiäkin. Tosiaan, viime jaksossa jäätiin tänne. Ja nyt mun pitää löytää reitti pois täältä. Eli hakataan näitä vähän. Aha, okei. Me ollaan tällä puolella. Selvä. No niin. Naapurit valittaa, kummekikkelit niskassa. Nyt me ei pysty kuulemaan enää mitään muuta mun veden takia. Kiitti bro. Mitä? Piste 5 attack damage. No mä ajattelen, että tossa ihan vitosti huonompi. Häh? Lapio on parempi ase kuin... Okei. Okei. Kiva. Mie en tiennyt tätä faktaa. Miksi mulle kerrotaan tästä vasta nyt? Se on se niinku kiehtovin kysymys tässä mun mielestä. Olisin tarvinnut tietää tämän asian aikaisemminkin. Tosiaan tässä vaiheessa videota me sanon, että tilatkaa tää kanava ja tykätkää tästä videosta. Se auttaa erittäin paljon. Jumalauta, mä oikeesti vihaan. Me vihaan niin saatanasti mainostaa tätä vitu. Tämmönen paska suomitubettaja, joka on vittu 14V.
Kyllä, mulla oli syttärit 19. päivä kesäkuuta. Jää, turpakee. Ei totta siis. Mä sain vaan yhden saplingin. Mä sain vaan Milloin oon viimeksi saanut timantteja ja käyttänyt vittu kivi supportia? Helvetin ihan kysymys, koska saattaa olla, että en ole. Se sieltä ymmärrät olla paikalla. No, mutta musta tuntuu, että me otetaan ton Fulbright modin. Niin, joo, lataan ton Fulbrightnessin ja lopetan tän videon tähän. Kiitos vissiinkin 3. Tän uuden Minecraft-sarjan videon kattomisesta. Se oli summut siis. Eli teidän teostus. Ei mitään vittua. Okei, joo. Tää on ihan liian oudoksi. Moikka. Got it!